Ja säässä pysytään, nyt lähdetään Pekka Poudan sääkouluun. Niin, nyt repeää riemu sitten. Meteorologit ennustavat milloin aurinkoa ja milloin ukkosta. Pekka Pouta lähti Uutistudiolta testaamaan, kannattelisiko ukkospilvessä puhaltava virtaus myös meteorologia. Joskus ehkä olisi hyvä laittaa meteorologi kunnan ukkoskuuramöykyn sisälle. Onnistuuko? We're also using a few hand signals. First one we're going to use is this one here, which is chin up. Excellent. This one here is bend legs. Good. This one's straighten legs. The most important one, this one here, which is relax. Perfect. Ukkospilven sisällä on nousuvirtaus jopa 50 metriä sekunnissa ylöspäin, eli hirmumyrsky. Ja tämä toimii moottorina kaikille ukkosen rajuille ilmiöille. Jättirakeille, salamoinnille, ukkospuuskille ja myös trombeille, kun tämä nousuvirtaus yltää maahan asti. Ja kyllähän tämä kannattelee myös ihmistä. Älyttömän kivaa, mutta ohje pitää pysyä rentona, aika vaikea, kun tuuli saa pallit lepattaa tämän puvun sisällä. Meidän Pekka on meidän Pekka. Että muista Heikki rennosti vaan, jos tulee tilanne päälle. Pekan riemukasta lentelyä sekä asiaa kesäisistä sääilmiöistä löydät MTV-verkkosivuilta meteorologiemme sääkoulusta. Ja meidän jälkeen me sitten vielä säätä ja urheilua. Uutisista näkemiin. Näkemiin.